täyttä vauhtia. Tällä hetkellä hän on Brasilian Fabiana Cristina da Silva. Numero 414 siinä. Mennäänpä suosikkeihin sitten. Tietysti Jamna Belgacem 457 tänään. Ranskalaisjuoksija, joka siis vuosi sitten loppukirissä kukisti Anne-Marie Sandellin. Irina Mikitenko, saksalaisjuoksija, 471 voi olla yksi yllätyskorteista. Kenialaisista 498 Sally Bardasosio, 500 Rose Sheriot, Marokon 515 Zora Oasis, Portugalin 530 Carla Sacramento ja 528 Fernando Ribeiro voivat olla sellaisia juoksijoita, jotka tänään ovat korkealla. Siinä menee Sonia O'Sullivan, joka eilen sanoi, että hän ei juokse lyhyttä matkaa, mutta siellähän hän on mukana. 124 Anita Weiermann, Sveitsi, voi olla myöskin tämän kilpailun yksi yllättäjistä. Täytenä ryhmänä siinä vielä tullaan, eikä sellaisia irtioton merkkejä, vielä sellaista juoksemisen meininkiä tässä ei ole. Mutta kyllä minä uskon, että kenialaiset alkavat vauhdittaa tätäkin juoksua. He ovat tehneet sen täällä lähes kaikilla matkoilla. Täällä on jo juostu mies junioreiden kilpailu 8 kilometriä ja Kenia otti siinäkin nelosvoiton. Voittaja sensaatiomainen vasta 16-vuotias Robert Kipchumba, toinen Duncan Lebo, kolmas John Korir ja neljäs Filemon Komei. Joukkueenakin Kenia siis tietysti ykkönen, Etiopia kakkonen ja Uganda kolmas. Tansania oli neljäs, joten afrikkalaiset hallitsivat juniorimiesten juoksua mielinmäärin. Vuosi sitten tässä naisten kilpailussa tapahtui sellainen yllätys, että joukkuekilpailu voitti Ranska. Tällä kertaa Ranska lähtee mitalia jahtaamaan joukkueena myös. Ja toinen eurooppalaisjoukkue Portugali haluaa myöskin mitaleille. Siinä menee Paula Radcliffe, joka myös eilen oli sitä mieltä, että hän ei juoksisi tänään, mutta hän on mukana. Näin täytyy lisätä suosikkeihin tietysti myöskin Paula Radcliffe ja Sonia O'Sullivan, jotka molemmat olivat hieman pettyneitä eiliseen esitykseensä. Eilisellä pitkällä matkallahan Anne-Marie Sandell oli 24. Myös hän selvästi pettynyt saavutukseensa. Siinä siis 55 Radcliffe ja numero 500. Hänen vieressään tämä numero kuuluu Kenian joukkueen Rose Cheriotille, joka vuonna 1996 oli pitkällä matkalla maastossa toinen. 4-4-3 kiilaa sieltä keulaan Etiopian väreissä. Ja hän on Kutre Dulecha, voittanut maastossa junioreiden maailmanmestaruuden ja ollut aikuisten puolella parhaimmillaan kolmas. Mutta hyvin yhtenäisenä joukko edelleen tulee. Viimeiseen asti Margaret Notho, Kenian maineen ainoa puolustaja kärkiryhmässä, neljän juoksijan kärkiryhmässä. Ja Paula Radcliffe yrittää pitää vauhtia yllä. Hän tietää sen, että hänellä ei tuota loppukirivoimaa sillä tavalla ole kuin ehkä muilla. Nyt lähtee Oasis. Zara Oasis. Radcliffe pystyy seuraamaan, Dulecha pystyy seuraamaan. Mutta siellä on selviä vaikeuksia jo Margaret Notholla. Oasis lisää aivan selvästi pökköä pesään. Nyt tullaan tosi kovaa. Radcliffe on mitalin syrjässä ehdottomasti kiinni. Eilinen juoksu oli hänelle pienoinen pettymys, hän jäi ilman mitalia. On aiemmin ottanut maastossa pitkällä matkalla mitaleita, mutta ei pysty tälläkään kertaa vastaamaan Zora Oasisin menoon. Zora Oasis on hyvin lähellä nyt uransa ensimmäistä arvokisavoittoa. Saman tien siellä Margaret Notho on ohittanut pitkään johtaneen ja vauhtia pitäneen Etiopian Kutre Dulechan, joka ilmi selvästi alkaa tässä vauhdissa hyytyä. Mutta katsokaa, kuinka kevyesti Zora Oasis Marokko ryntää kohti kumpareikkoa ja ottaa selvästi tuollaisen 7-8 metrin pesäeron Radcliffeen, joka ilmi selvästi ei vieläkään ole luovuttanut. Tulee tuntumassa. Lähestytään loppusuoraa, joka on muutaman sadan metrin mittainen. Oasis kärjessä. Zora Oasis.
jolla on pelkkiä kakkos- ja kolmostiloja arvokisoista. Nyt on hyvin lähellä tulla se ykköstila. Kurvataan loppu suoralle. Oasis hallitsee edelleen juoksua. Myöskin Kenian Gotho on nousemassa. Pystyykö hän haastamaan Radcliffin? Kenialainen tulee kovaa sieltä. Radcliffin hän ohittaa. Zora Oasis on seuraava uhri. Kutre Duletsa nousee. Kuka tämän kilpailun vielä voittaakaan? Oasis hyytyy viimeisillä metreillä ja Kutre Duletsa tulee ja ottaa maailmanmestaruuden. Oasis on toinen. Keniaan bronssi, Radcliffe neljäs. Ja viidenneksi kiristää siellä juoksija, näinkö oikein, 4-5-5 hänen numeronsa. Silloin se olisi Ranskan Fatima Maama Ivlään. Kylläpä oli tiukka loppuratkaisu. Aivan viimeisellä valtava ryhmä juoksijoita liikkeellä. Miesten pitkälle matkalle on ilmoittautunut 183 urheilijaa. Ja tässähän on yksi ylitse muiden, jota kannattaa seurata. Hän on Paul Tergat, Kenia. On voittanut 5 kertaa perättäen tämän pitkän matkan maastomaailman mestaruuden. Ja Tergat juoksee numerolla 129. Ehkä hänen kaikkein kovin vastuksensa tulee, samalla kun siinä vilattelee myöskin suomalaisjuoksijoita. Niin, Tergatin kovin vastus tulee kotimaasta. Siellä on sensaatiomainen Charles Kamati numerolla 126. Häntä kannattaa pitää silmällä. Hän on nimittäin tällä kaudella hallinnut maastokisoissa yhteenottoa Tergatin kanssa. Erät ovat 3-1, eli 3 voittoa Kamatille ja 1 voitto Tergatille. Siis numero 126, Charles Kamati, joka sensaatiomaisesti viime kesänä juoksi Brysselin illassa. 10 000 metriä 26-51-49. Ja kuvaan kuuluu se, että Kamati oli tämän matkan juossut kerran aikaisemmin ja silloin meni pitkästi yli 28 minuutin, joten suuresta lahjakkuudesta on kysymys. 124 on Abraham Chenoro, vähän tuntemattomampi kenialainen. 127 Wilberforce Kapkeni, myös hän hieman tuntematon nimi näin etukäteen ottaen. Mutta kenialaisistahan ei koskaan tiedä, mitä sieltä on tulossa. Palaamme hetken päästä tähän miesten juoksuun, kun katsotaan vielä naisten kilpailusta joukkuetulokset. Nimittäin Portugali sai hakemansa. Portugali voitti naisten 4 kilometrin joukkuekilpailun. Carla Sacramento oli 7. Fernanda Ribeiro 10. Helena Sampaio 13. Ja Marina Bastos 16. Siellä oli vielä hyvin sijoittunut Ines Monteiro 29. Etiopia toinen ja viime vuoden mestari Ranska nyt 3. Kenia pudotettiin mitalilta 4. Marokko 5. Tätä Kenian putoamista mitalilta voi pitää kyllä aikamoisena sensaationa ja siellä varmasti Kenian leirissä asiaa mietitään todella kovasti, kuinka näin kävi. Kenian värit edelleenkin keulilla. Palataan hieman näihin suosikkien numeroihin. Kenialaista kannattaa nostaa esille myöskin numero 125, Patrick Kivuti. Hän oli viime vuonna tässä vastaava. Kärkitaistelussa marokkalaissyntyinen Belgia nykyisin edustava Mohamed Murhit kiri hieman yllättäen mestariksi ennen etiopialaista Assefa Metskebuta. Murhit on 9 vuoteen ensimmäinen Kenian ulkopuolelta tullut voittaja sitten marokkalaisen Khalid Skaan. 5 edellistä kertaa voittanut Kenian Paul Tergat joutui tyytymään pronssimitaliin. Anne-Mari Sandelle ei osallistunut naisten lyhyemmälle matkalle vatsasairauden vuoksi. Etiopian Kutre Duleha murskasi Marokon Zara Usisin voittounelman viime metrien rajulla kirillä. Ovat kadoksissa. Denna av hedersgästerna under ett evenemang. Hit har han kommit för att träffa den finländska trupp som är på väg till Special Olympics i utvecklingsstördas egna Europaspel. Den finländska simtruppen utgörs av Eija, Mari, Jouni och JP. Jounis individuella grenar är 50 meter rygg och 50 meter fritt. Selkäunnista mä tykkään. Siinä saa olla köllöllä ja käsillä ja jalolla potkia. Ja se vapauinti on vähän semmoinen hankala, kun siinä pitää se hengitysosa. Mä en osaa sitä oikein. Mitä sinä tiedät Lasse Virenistä? Lasse Vireni on kestävyysjuoksija.
Eikö se voittanut neljässä peräkkäisessä olympialaisissa kultamitalin? Får folk att tänka ett kvartsekel tillbaka i tiden. Monesti keskustelu kääntyy liiallisesti urheiluun, että onhan mulla tässä tätä elämää, muutakin elämää takana, että kyllä mä pystyn keskustelemaan muistakin kuin urheilusta, mutta ehkä se on etenkin vanhemmalle ikäluokalle, niin se on niin kuin luontava tapa lähestyä ja keskustella näitä asioita. Ja Noita aikoinaan kova juoksema. Niin, no se oli silloin. Mulla on hyllyssä urheilukirja, missä on juttuja. Onko? On. Sä olit missä hyvät herrat olemaskin kerran vieraan. Oli, mä siitä jokunen vuoden. Joo, muistan kun mä katsoin. Tai multa monesti kysytään Paavo Nurmen esikuvan merkkiä mulle. Mä sanon, että mä en oikein ole koskaan niin kuin sitä Paavoa samastanut mulle esimerkiksi tällaiseksi idolliksi, koska hän on historiahenkilö ja mä oon, niin kuin sanoin, että mä oon sun aikana urheilun, niin silloin sulla on omakohtaiset suorat kokemukset ja näkemykset ja oot nähnyt ne tapahtumat. Ja nyt mä ihan selvästi huomaan sen ja ymmärrän sen ihan hyvin, että tämän päivän nuori 7-vuotias ja joku hänelle sitten kehuu ja kertoo, että mikä mies toi on, niin kyllä mä oon historiaa heille. Että ei siitä mihinkään. Ja se täytyy myöskin hyväksyä, että ei välttämättä, koska aika menee eteenpäin ja idollit ja tällaiset vanhenee väkisin. Ja folk talar gärna idrott då de talar med Lasse Virén. Och Lasse Virén försöker hålla sig i jour med vad som händer inom idrotten för att kunna tala med folk som vill tala med honom om idrott. Själv idrottar han bara då han känner för det. Politiken är hans yrke och då han är ledig sysslar han med något helt annat. Metsänhoito mua tällä hetkellä sitten kiinnostaa niin sen harrastuksena, että mä sieltä haen sitten jo ehkä jollain tavalla uutta voimaa ja sanotaan, että saa olla niin kuin oma itsensä ja se ehkä tämmöiseenkin harrastamiseen, niin se urheilun tausta varmaan, että kaikki pitää saada mahdollisimman nopeasti kuntoon järjestykseen, niin se ehkä haittaa sitten semmoista vapaa-ajan harrastusta. Mä voin ottaa vielä tästäkin, kun ne mahtuu vielä kaikki. Idag är Virén i Bryssel, där han lett gruppen som löpt med Special Olympics. Kolme osanottajaa. Mestari on Erja Nurkkala päälle 2:54 ajalla. Miesten kilpailun ratkaisu tulee 34 kilometrin kohdalla, kun Yrjö Pesonen jättää Ville Keihäsen. Näin Pesonen juoksee kovassa tuulessa kohti uransa neljättä mestaruutta. Pesosen takana Keihäsen vauhti hiipuu ja taustalta nousee kahden edellisen vuoden mestari Lauri Friari uhkaajaksi. Yrjö Pesosen voittoaika Lohjan tuulessa on 2:22:36. Lauri Friari häviää pari minuuttia ja kisan kolmonen Ville Keihänen jo yli 3,5 minuuttia. Yleisurheilijoiden eteläleireistä on ja Valentin Kononen ja seitsemänottelija Tiia Hautala. No on tietysti vähän erilaista kuin merenpinnan tasolla, että aluksi kun hölkkäsi, niin oli kuudentena, seitsemäntenä suunnilleen ja siihen minuutin pintaan mentiin ensimmäinen kierros ja se on aika hyvää vauhtia tälle porukalle. Tässä ei tarvita mitään sellaista 57 sekunnin väliaikaa, se on liian kova nimittäin näiden vauhtikestävyydelle ja nyt olisi sitten se paikka, kun Everlö menee kärkeen, että sinne pitää nopeasti päästä peesiin ja Tytti kohentaa koko ajan sijoitustaan. On tällä hetkellä ryhmässä neljäntenä, Everlö siis kärjessä. Hänen vieressään on sitten Zulia Galatajud ja sitten kärkipaikka vaihtuu ja kärkeen menee. Kukas siellä nyt sitten meni kärkeen? Se on Cherkasova tietysti, joka ottaa kärkipaikan ja Tytti Reho on hieman jäämässä tästä vauhdista. Niin jää myöskin maalin Everlö ja ihan vieraat. Yllättäjät ovat kärkipaikoilla, Cherkasova vielä kärjessä, Galatajud ohittaa hänet ja näyttää olevan vahvin porukassa, vaikka ei olekaan paras tilastoaika. Hän tämän kirikilpailun nimittäin näyttää vievän edukseen ja sitten Tytti Reho tällä hetkellä neljäntenä. Pysyykö neljäntenä loppuun asti, on eri juttu, Galatajud joka tapauksessa aivan ylivoimainen kisassa ja sitten Tytti Reho neljäntenä, mutta kun voittoaika on 2:01:67. Niin valitettavasti Tytti Reho ei päässyt ihan lähelle sitä aikatavoitetta, mitä olisi voinut kuvitella. Eli 2:03 paikkeille menee hänen aikansa. Jäikö niin paljon? No ehkä niin paljon, mutta päälle 2:02 joka tapauksessa. Eli Zulia Galatajud
Kuuba. Sen kahden ratakierroksen tulokset, Zulia Kalatayud, Kuuba, voittoaika 2:01.67. Ja sitten Tytti Reho oli neljäntenä 2:02.28 ollaan ja paikalle on päästy kisailemaan maailman kuula mestarin tittelistä. Vaikutti siltä, että veli Halvari oli vähän niin kuin huumorituulella siellä. Tällä kaudella myöskin maailman tilastokärki 9.91 on 100 ja 60 maailmanmestaruus ja kaksinkertainen maailmanmestari satasella. Voitti Sevillassa myöskin 200 metriä ja niin kuin on lausuntoja antanut, on kovassa vedossa jo tälläkin hetkellä, vaikka ei nyt mitään tilastoaikoja siellä puhelekaan. Ja rata 5, mielenkiintoinen juoksija Kubasta, Freddy Majola. Ja ensimmäinen yritys päättyy vilppilähtöön. Ja suomalaistenkin kannalta tätä on mukava seurata. Kyllähän tämä on ollut vähän jo oikeastaan ikuisuuskysymys, tämä 10.42. Siitä on nyt taitettu peistä jo niin pitkään, että eiköhän tänä kesänä ole aika tämä Suomen ennätys myöskin rikkoa. Valmiit. Ja sitten lähdetään. Green lähtee hyvin. Majola saa erinomaisen lähdön hänen vasemmalla puolellaan. Hyvin tulee myöskin Darren Campbell. Nyt Green alkaa irrota. Laskettelee ja laskettelee kevyen näköisesti. Ja tuleeko sieltä jopa sitten Christian Zia radalta 2 aivan siihen tuntumaan myöskin. 10.34 epävirallinen voittoaika ensimmäisessä erässä. Siinä ei tultu vielä läheskään täysillä, vaan Morris Greenkin hellitti aivan tässä loppumetreillä ihan selvästi. Joten tämä neljän miehen rintama, eli Zia, Campbell, Green, Majola tuli aika lailla tasaisesti maaliin. Tässä vielä uudelleen lähtö. Siinä radan 5 Majola saa varsin erinomaisen lähdön. Ja niin kuin näkyy, niin suomalaiset kyllä jäävät lähdössäkin metrikaupalla. Varsinkin Haapasalo ja Hautaniemi. Tässä vaiheessa vielä Green laskettelee johdossa. Nyt alkaa radan 2 Zia nousta mukaan tähän kamppailuun. Green jarruttaa ja taitaapa loppujen lopuksi käydä niin, että Morris Green jää kolmanneksi tässä alkuerässä, millä nyt ei ole mitään käytännön merkitystä, koska molemmista eristä 4 kilpailijaa menee loppukilpailuun. Joka tapauksessa suomalaisten kannalta varsin keskinkertainen tämä alku oli ja erityisesti ehkäpä se näkyy tämän kauden avauskilpailussa. Muun muassa tämä lähtöharjoittelu, siinä jäätiin lähes telineisiin.